nyt on jälleen sitten vastahyökkäyksen paikkaa. Mäkkiin haastaa, mutta ei pääse sitten yli Krakasta enää ohi. Ja nyt tulee sitten toiseen päähän Musa. Loistava syöttö tulee Luotoselle, joka laittaa pallon maaliin. Yli Kraka. Vähän ahtaassa paikassa on, mutta saa kuitenkin pelattua Hannulalle. Lungman löytyy keskeltä, Hannula takaisin. Nyt on sitten tilaa ja laukaus lähtee ja se on loistava laukaus. 0-2. Se ei tule sinne. Koskela kuitenkin hoitaa tilanteen. Puolittain oli jo vaarallisella paikalla. Musa nyt tulee kuitenkin Piil. Piil, joka on liekeissä, tekee se kavennusosuman ja kukaan kanssa. Tori loistunut, nyt Koskelan avaus on sitten heikkoakin heikompi, mutta ei tästä mitään vaarallisempaa tule. Nyt sitten on vaarallinen paikka. Yli Kraka haastaa ja Vassuri laukaus uppoaa. Se tulee läheltä, se tulee kovaa ja se tulee sitten Hannulalle ja nämä epäonnistumiset kun vaan jatkuu. Osa huono haltuunotto ja siinä se viimeinen niitti tulee.